Juu, on se kaveri on. Teen aina itse ennen kuin mä lähden radalle. Vai jokin kissa. Joo. Ei kehity mitkään. En mä tiedä, olis toikaan silti vihaa. Ei kun mä luulen, että tulisi vähän sellaista, että voitais vähän leikkiä tässä. Siis se vaatii enemmän vaan, kun tuo kissa on kato pentu vielä. Ei se on tottunut eläimiä ollut. Niin se vaatii omaa totuttelua. Mutta toi ei Mielestäni sillä on ole nyt kuitenkin ihan tommonen levollinen. niin no ne korvat heiluu ja katselee. Se on pettävää. Onko toi petollista? Nyt pitäisi olla se sun hiires. No isä voi suora se pannu hiiri. No nyt se kato päästi lähelle. Kyllä Fannikin nyt jo pitää tajuta, ettei toi Ransu mitään pahaa aio. Ei. Mä tutustuu. Kai toi jotakin rituaalia. Ransu steppaisi. Rituaalimurha. Ransu vetää rivitanssia ja Fanni on yleisö. Oi vitsi. Jaha, nyt on tassuja ylhäällä. En mä tiedä. No ei vai. Minä luulen, että toi on just semmoinen. Oikeesti, kun ei se sähise, kyllä se vittu sähisi seka mun mielestä. Ei. Joo. Rupes leikkiin Ransun karvoja kanssa. Karvois kiinnostaa. Leikki Ransuja silmiä, Ransun silmiä. Tiedätkö kun se päästi Ransun tohon ja haistelee tohon niskantaan? Niin ei, kyllä se... Niin se ois sun humaltaa. No olis se vetänyt jo 2 kertaa päivää. Ransu olis tosiaan ollut. Ransu ois syönyt sen. Ransu olis laskettu Ransulle jo 3, 4, 5. Kuka murisee? Mun maha. Olikohan noin? Oli mun maha ja muri. Se oli Fanni. Tässä annetaan se Ransun En mä viittinyt vielä. Kuinka kauas menneisyyteen Susanne matkustat vapaa-ajalla? Noin 1000 vuotta. No mene haittelemaan. Se on käynytkin kato. Pikku Fanni. Mittavia reissuja. Se näyttää enemmän rajalle. Kato Ransukin noista tassuilla. Korjeista pöyteen. Se näyttää. Pelkää Ransu silti tuota tassuja, niin aika heikosti menee mun mielestä. Se on sama kuin joku näkijarkko. Hyvä, mutta Ransu ei ymmärrä. Sama kuin joku näkijarkko pelkäisi sitä saatanan pikkuoravaa. Alaluopailkkaa. Ei. En mä tiedä, olisiko toi niinku ilkeä. Ei, se on semmoista leikkiä. No toi vois olla jo vähän. Ei.